Moikka! Tänään on vuorossa tammikuun suosikit ja samalla synttärisuosikit, koska tammikuussa mulla oli synttärit ja mä lupasin esitellä teille, että mitä mä oikein sain synttärilahjaksi. Joten, oletteko valmiita iltapäivän koitokseen? Let's go! Mun Honey I'm Home maiden videossa mä kävin hakemassa postista paketin, jonka sisältöä mä en kuitenkaan vielä teille paljastanut. Mutta kuten joku ehkä saattoi Marimekon lahjapaperista päätellä, niin paketista tuli 2 Marimekon paitaa, koska kyllähän nyt aikuisella 21-vuotiaalla naisella pitää Marimekon paita olla! Oikeasti toi kuulostaa niin läpältä, jos samassa lauseessa on Miisa ja aikuinen nainen, koska se ei vaan niinku mätsää. Valkopunnan raidallinen lyhythihainen paita, super ihana. Ja sitten mustavalkoraidallinen pitkähihainen paita, super ihana. Ja tykkään erittäin paljon pitää varsinkin tämmösen bomberjacketin kanssa, se näyttää tosi kivalta. Noin lahjat oli siis mun perheeltä ja seuraavat lahjat on Tomakselta. Nää oli oikeesti semmoista jutut, mistä mä olin aivan super innoissani ja super yllättynyt, koska Tomas nyt ei ole mikään meikkiguru tai mikään kosmetiikkatietäjä, niin tää oli mulle erittäin yllättävää, että mä sain tämmöstä lahjat. Nimittäin mä sain Tomakselta synttärilahjaksi Mäkin meikkisiveltimet. Ne on tämmöstä supertyylikkäästä pussukasta ja täältä löytyy siis 5 eri sivellintä, eli täällä on tämmönen niin kuin contour-sivelin. Sitten toinen isompi on semmonen häivytyssivelin ja nää on sitten tämmösiä luomipärisiveltimiä. Toinen juttu, minkä mä sain Tomakselta, on huultenrajauskynä ja tää oli itse asiassa mun semmonen pikku toivomus. Nimittäin mä ostin silloin Amerikasta tän huulipunan sävyssä Tropic Tonic A65, jota mulla on itse asiassa nyt paraikaa huulissa. Mä jään kuitenkin vähän kaipaamaan huultenrajauskynää ja mua vähän harmitti se, että mä en ostanut sitä sieltä samalla. Sain sen nyt sitten synttärilahjaksi ja se oli ihan superkiva. Seuraavana luvassa vähän ihonhoitojuttuja. Mä käytän siis ihonhoitoon pelkästään Dermalogican tuotteita. Ja mulla on näistä siis semmonen puhdistusemulsio, sitten kosteusvoide, kuorintaa, maskia, sun muuta, kaiken näköistä. Ja mä oon ollut niihin erittäin tyytyväinen. Mä oon nyt käyttänyt niitä semmosen reilun vuoden. Yleensä mä käytän tämmöstä aktiivimoista kosteusvoidetta aamuin illoin. Mutta kun oli noi killeripakkaset, -50 varmaan ulkona, niin iho oli oikeesti niin kovilla. Mulla oli ihan koppurana posket. Ja mä huomasin, että vaikka kuinka mä laitoin tätä kosteusvoidetta, niin se ei oikein niinku siihen vörkkinyt. Joten mä ostin sitten tämmösen Skin Smoothing Cream kosteusvoiteen, joka on tästä semmonen vähän pätäkämpi tapaus. Eli tää on semmoista niinku tukevampaa voidetta, vai mitenkä se sanotaan? Siis niin kun, eli tää on semmonen vähän niin kuin tuhdimpi tapaus tosta toisesta voiteesta, joten tää sopii erittäin hyvin niin kuin talvikäyttöön. Seuraavana vuorossa on uusi kalenteri, ja mulla oli itse asiassa 2016 kalenterin oston kanssa hieman ongelmia. Nimittäin ostin ensin tällaisen hienon The Mindfulness Coloring Diary, joka on siis, okei, älkää naurako mulle nyt. Tää on siis niin kuin värityskirja kalenteri. Musta on tullut niin vanha. Voi, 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 voi. Ja se kuulemma helpottaa stressiin ja ahdistukseen, kun vähän värittelee jotain kukkia. Mä käytin tätä viikon, mut sit mä en tykännyt tästä. Ja tää ei toiminut mulle, koska viikot ei ollut samalla aukeamalla ja täällä ei ollut viikonpäiviä edes ilmoitettu sun muuta. Tää on tyylikäs, mutta tää ei ole mun suosikki. Mutta löysin viime viikon loppuna uuden kalenterin. Tää on Polka Jam. Design by Polka Jam. Tosi kivan näköinen kalenteri. Mulle kalenteri on ihan hirveän tärkeä juttu. Musta tuntuu, että mä en pysy niin kuin elämässäni mukana, jos ei mulla ole kaikkea kirjoitettu tänne ylös. Joten tästä kyllä 10 pistettä suosittelen, jos vielä tarvii kalenteria ostaa, niin Polka Jam. Ostin tän Sokokselta, en tiedä mistä muualta näitä saa, mutta mikki bra. Uudet puhelimen kuoret. Nämä sain myös Tomakselta joululahjaksi ja nää on aivan ihanat. Nää on Ted Bakerin ja Ted Baker on Halleluja Heaven. Seuraavaksi mennään tämmöselle talvivarustusosastolle. Timppalandiat! Että on näitä varmaan kellään vielä tänä talvena nähnytkään. Mun tavoitteena oli täräyttää koko talvi tennareissa. Mutta sit yhtäkkiä mä en vaan enää pystynyt. Siis mun varpaat, ne meni kuolioon. Ja mä ajattelin, että nyt on oikeesti ostettava talvikengät. Ja sit kun mä rupesin miettimään, että mitkä talvikengät mulle sopii. Joo, mulle ei sovi mitkään nahkasaappaat tai mitkään uggit tai mitkään termostaattikengät. Ja tulin tulokseen, että Timberlandit on sitten ainoat. Ja kyllä mä oon näistä tykännyt erittäin paljon.
Ja sitten seuraavana uusi talvitakki. Tämä on malleja Didriksons ja olen aivan in love tähän. Kyllä tarkeni, kun tämän takin pisti päälle. Mulla ei varmaan ikinä ole näin lämpöistä takkia ollut ennen, mutta nyt panostin. Mutta siis tämä takki on oikeasti niin lämmin, että näillä lauhoilla säillä, niin tää on ollut vähän liian kuuma, että on tullut hiki, että mä en ole voinut pitää tätä. Mutta kyllä mä tätä semmoisen viikon ehdin pitää ja sitten tämän voi laittaa varmaan varastoon. Mutta joo, tässä oli mun kaikki tammikuun suosikit ja synttärilahjat sun muut. Tammikuun on ollut erittäin mukava kuukausi ja on ollut kiva palata arkeen ja kouluun ja näin. Mutta toisaalta on myös erittäin kiva suunnitella kevättä ja kesää ja kaikkea kivaa. Yksi juttu vielä. Pitäkää silmät auki, jos pirkkalehti tulee teitä jossain vastaan. Nimittäin mä oon siinä kannessa ja musta on aika pitkä juttu siellä lehdessä, joten kannattaa tsekata se, jos kiinnostaa. Musta se on tosi kiva juttu ja oli tosi siistiä päästä siihen kanteen. Mutta joo, tässä oli kaikki tältä erää. Kiitoksia erittäin paljon, että katsoitte videon ja me nähdään ensi viikolla uusien videoiden parissa. Moi!